Terve taas. Ollaan tultu tänne Salmen ulkoilualueelle tekemään pieni päiväretki. Täällä on aika kylmä. On 17. päivä lokakuuta. Mutta ennen kuin me lähdetään tonne kävelemään, mä haluaisin sanoa pari sanaa kengistä. Eli pari viikkoa sitten harjasin, rasvasin, vaihdoin kengännauhat. Aloin katsoa tuota pohjallista, mikä tuolla oli. Se näytti aika kovalta, vähän tummalta, kuluneelta, kuivuneelta. Aluksi mä ajattelin, että se ei lähde sieltä pois, mutta sitten mä katsoin toista kenkää, niin se oli vähän irrallaan jopa. Mä otin ne pois ja sitten sieltä tuli tämmöiset aika kovat korput. Nämä on ne alkuperäiset pohjalliset, aika kovat. Vähän, mitä näistä nyt voisi sanoa, vähän värjääntynytkin ja saatiin tossa äsken se katkikin. No, se sai mut ajattelemaan, että ehkä ne vois jo pikkuhiljaa vaihtaa. Käytiin partioita, katsottiin mitä vaihtoehtoja siellä on. Löytyi tämmöiset mustat Superfeet pohjalliset. Nämä on aika kalliit ollakseen pohjalliset, mutta näitä on kehuttu paljon maailmalla. Ja jalat on kumminkin aika tärkeä tekijä tässä vaellusharrastuksessa, joten niistä kannattaa pitää huolta. Se tarkoittaa hyviä kenkiä, hyviä sukkia ja nykyään hyviä pohjallisiakin, koska tämmöiset kannattaa tosissaan vaihtaa. No, mä oon nyt pari kertaa näiden kanssa vaeltanut. Oon ollut aika tyytyväinen. En nyt sanoisi, että nämä on ihan... En oo tuntenut sitä 50 jaloissani, mutta katsotaan vielä tämän päivän jälkeen, mitä mä sanon. Mitkä fiilikset. Ja jos näistä kiinnostuu ja tämmöisiä haluaa hakea, niin suosittelen, että ottaa sen vanhanpuoleisen mukaan. Silloin on hyvä mitata. Ja tärkeintä tämmöisen, mitä mä luin ohjeita, niin kunhan se ei ole liian pieni, niin tätä voi helposti leikata. Ja sitten se mahtuu sinne kenkään paremmin. Ja sitten tässä on tämmönen kuppi. Niin jos se on liian pieni, niin sitten se ei toimi ollenkaan. Täällä on aika kylmä, 0 astetta. Mun puolesta lähdetään kävelemään. En ole tosissaan yksin. Minna on mukana. Kameran takana ainakin aluksi. Katsotaan sitten kävellessä kuka kuvaa ja mitä. Reitistä voisin mainita sen verran, että olisi tarkoitus päästä Korpinkallion huipulle. Nähdä sieltä hienot maisemat. Minnalla on ainakin vaatetta tarpeeksi. Melkein, just. Aika raikas kilva. No on kunnolla. Siellä se Jari menee. Se unohti meidän lettutaikina. Mä oon sitä mieltä, että täällä on tosi upea maasto. Mä tykkään ihan hirveästi. Jari on täällä jo kertaalleen käynyt, niin se ei ole ehkä enää niin innoissaan. Mä oon taas silleen, että wow.
tosiaan ollaan nyt täällä myös vähän testaamassa mun uutta rinkkaa. Tuota Deuteria, mikä mulla on selässä nyt. Mulla on ollut vähän hankaluuksia löytää semmoista kunnon rinkkaa ja tästä syystä sitten joudutaan pikkusen aina testailemaan ja kokeilemaan. No, tää on tähän mennessä ollut kyllä tosi hyvä. Istuu selkään täydellisesti. Remmit on oikein mittaiset. Ei tarvi repiä jostain ylimääräistä mittaa. Tää on kun mulle tehty. Tässä höpötellessä tulinkin sitten seuraavalle tällaiselle ohjeistustaululle. Wow, mikä maisema avautui täältä. Vesi on myös ihan järkyttävän kylmää kyllä. Mä ajattelin alkuun, että mä olisin voinut uida täällä tänään, mutta ehkä se jää tällä kertaa toteuttamaan. Notskipaikka on toistaiseksi tyhjä. Jari siis tosiaan tuli matka. Ja aiotte mennä siihen. Oletko sä selittänyt, että lettutaikina jäi autoon? Joo. 3 kilsan päähän. Noin suunnilleen. Jari teki sit semmosen 5 kilsaa ylimääräistä lenkkiä. Ja aika kovalla vauhdilla. Kyllä. Ollaan menossa katsomaan Isoparikkaan eteläpäätyä. Sinne menee joku pikkupolku. Tuolla me oltiin äsken ja nyt me ollaan täällä. Toisessa päässä. Järveen. Ollaan siis Isoparikkaan eteläkärjessä. Märkää. Jaha. Siinä on jollakin linnulla käynyt kätevästi. Jos me seurataan niin me tullaan tuohon, mistä me yritetään mennä. Joo. Eli meidän pitää mennä tästä alas nyt. Joo. Okei. Katsotaan. Mene vaan. Hop hop.
Magee muuten toi muurahaiskeko. No on kyllä iso. Hieno. Täällä on aika paljon tämmöistä kuollutta puuta. Taitavasti rakennettu. Meillä on retkipannu, meillä on lettuaikina mukana. Meillä on mustikkahilloa itse tekemää. Nyt me syödään nautapata. Minna pistää hämökin pystyyn. Niin tummaat mukit. Miksi sä menet näin lähelle sitä? Kun se on kuuma. No siinä on mielestäni vielä lähellä. Sitten sä poltat. En. Joku päivä. Se on ihan turhaa mulle. Kaikki se vähän samaa näköistä, kun se just taitavissa. Niin on. Aika muikeita.
vaatteet päällä. Ei me saa mennä. Kolme piste 9. Tää päivä alkaa pikkuhiljaa olla purkissa. Kävely on tullut noin, mitä mä veikkaisin, 12 kilometriä. Joo, siinä on varmaan vähän enemmän. No mulla on vähän enemmän, piti vähän rampata. Ihanaa oli. Oikein virkistävä. Kyllä. Tää video alkaa olla lopuillaan. Mun piti tehdä pieni päivitys Superfeet pohjallisista. On ollut kyllä ihan mukavat. Mukavemmat kuin alkuperäiset pohjalliset, mitä kengästä löytyi. Otin tarkoituksella vähän kovemmat ja pienemmät, uhuemmat. Ja olen huomannut, että sain varpailleni vähän lisää tilaa, mikä oli tosi mukava yllätys. Kyllä mä näillä jatkan eteenpäin. Mitä mieltä Minna on ollut päivästä? Tänään oli ihan huippukivaa. Aivan ihanat maisemat ja todella kaunis syksyinen ilma. Todella mukavaa. Vähän oli alkuun kylmä, mutta sitten kun pistettiin kunnolla vaatetta päällä, niin alkoi tarkeneekin. Entäs Korpinkallio? Korpinkallio oli hieno. Aika magea näkymä sieltä oli ympäristöä. Sitten pistettiin siellä se hämäkki pöstyyn, niin vähän aikaa siellä torkui. Se oli ihan hauska. Nukahit sä hetkeksi? Joo. Nukahin. Nyt lähdetään kotiin. Lähdetään kotiin. No niin, moi moi. No niin, moi moi. Ensi kertaa.